Hei, Mitä? mä oon nyt lähdössä. Häh? Tai mä lähden nyt himaan täältä. Oot sä mukaan ajokunnossa vai häh? Joo, älä nyt jaksa siinä. No niin, herätys. Sitä oltais perillä. 18.70 tähän asti. No niin. Ai, pidä loput. Tee selvä päätös. Jos otat, ota taksi. Liikenneraittius.fi. Muistatteko te, kun Mira eilen kompuroi niillä mukulakivillä? Niillä kauheilla koroilla. Älkää! Voisiko sitä näkyy mukaan he jotenkin unohtaa? Hei, mulla oli sentään saman parin kengät, toisin kuin sulla. Sattuuhan sitä. Niin kuin Jupellekin, kun hävitti taas lompakkonsa. Eikä, aika klassikko jo. Mut kirjastokortti jäi sentään. Se oli sukas. Jep. Ja kiitos meikäläisen, niin se vessanpönttö varmaan pysyykin tukassa. Äijä ihan villieläin. Mut mä ajoin autolla himaan ihan kännissä. Tyhmä saa olla, mutta ei rattijuoppo. Liikenneraittius.fi. Pidä promillet nollassa. Pidä itsesi ja muut elossa. Liikenneraittius.fi